No niin, sarjassamme suku velvoittaa. Motorola. Mikä tää oli? Motorola XT2029-2, eli olikohan tää nyt Motorola E6 Play. Ja tässä on näyttö jokseenkin surullinen. Ja täällä olisi paketissa uusi näyttö. Ja purkaminenhan on suht simppeli, ainakin niin ne väittää. Eli pari kappaletta kitaran plektroja, näin poispäin. Ja SIM-korttikelkka pihalle. Ja sitten lähdetään täältä alanurkasta niin sanotusti niksuttelemaan. Itse olen nyt sen verran aloittanut, että vähän teen sinne alkua. Ja ensimmäiseksi jouduin vetämään sinne Chromium-pleittiä, eli partahöylän terää, kun ei sattunut olemaan niin jäykkää plektraa, mikä sinne olisi mennyt väliin. Sen jälkeen, kun sen saa alkuun, niin sit lähdetään vaan niin sanotusti nostelemaan. Eli kauttaaltaan läpi ja niin sanotusti. Tää toi tonne väliin. Lähdetään toiselle puolelle käymään. Sitten sen verran varovaisuutta. Tässä kyseisessä puhelimessa on toi sormenjäljen luku, vai mikä toi nyt onkaan. Niin se on takamaskissa kiinni. Tai takapaneelissa kiinni. Ja sitten se on se piuhan toinen pää. Piuhan toinen pää on täällä puhelimen puolella, eikä näytön puolella kiinni. Pitää nyt lähteä aukeamaan tästä tälle. Noin. Saadaan se plektrakin sieltä pois. Eli meillä on tämän näköinen setti täällä. Mitäs meillä sitten on täällä meisseleitä? Näyttää olevan perus Philipsiä. Näyttää olevan PH00, millä nyt lähdetään liikenteeseen. Eli tämähän on siis lapsen serkkupojan puhelin. Tai hänellä ainakin ollut käytössä, en sitten tiedä kenen puhelin tää nyt niinku on, mutta olisiko tuolla ruuhu? Lapset on leikkikentällä, tässä on hyvä hetki. Hyvä hetki tuolla. Purkaa puhelin. Tuolla on vielä yksi. Onko tuolla vielä joku?
ei. Kaiken järjen mukaan tämä pitäisi sitten lähteä tästä tälle pientä väkivaltaa käyttäen. Irti. Tuolta avitetaan sen verran, että saadaan toi. Tämä koko tarra pois. Tuolla on vielä yksi ruuvinen. Yksi ruuvi. Noin. Sitten vaikka sinne jemma. Viimeinen ruuvi otetaan pois. Tää pitäisi lähteä ihan tälleen näpsi. Sitten me saadaan tää takamaski irti. Chip. Sen jälkeen tossa on näytön piuha. Chip. Tossa on akun piuha. Chip. Sen jälkeen tässä pitäisi olla tässä alalaajassa pitäisi olla tällainen teippi. Noin. Tämä on hyvä jemata tänne pöydän reunaan tai johonkin. Ja sitten täältä löytyy liuta mustia ruuvoja. Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Viisi ja kuusi. Tämän kyseisen muovin alla pitäisi olla toinen liiti. No. Ja sinä lähdet. Sinä lähdet tuosta vaikka. Tossa on toinen liit. Noin. No niin. Nyt meillä olisi näyttö irti. Näyttö irti ja alamaski muutenkin irti. Seuraava vaihe on sitten tämä näytön irrotus. Nyt olisi kiva, jos olisi sellainen niin sanottu paistolevy. Mitä 300, 500? Laitetaan ne virtaus vaikka 100 litraa minuutissa ja
lämpötila joku 150. Eli tämä näyttöhän on niin kuin kaikki muutkin, niin tämähän on liimattu. Taas vähän lisää lämpöä, vaikka pari sataa. 80 kuulostaa aika sellaiselta hyvältä. Noniin. Jaha, tässä vaiheessa haetaan teippi. Joku jos ihmettelee, mikä ton teippauksen idea on, niin tässä kun on tämä lasi enemmän tai vähemmän päreinä, niin tuolla teippauksella saadaan aikaan se, että ne ei hypi silmille, ne palaset. Taas tonne yksi veitti.
Näin. Sitten siivotaan vanhat liimat pois. Otetaan jonkun verran täältä tätä vanhaa liimaa. Sitten kun ollaan saatu vanhat liimat siivottu pois, sitten otetaan uutta liimaa ja liimataan uusi näyttö kiinni. Minäpäs putsailen tässä välissä tätä liimaa täältä. Tätä jonkun verran täällä reunoilla ja palataan sitten hetken päästä. Palataan hetken päästä taas aiheeseen. Äänen kalibrointi. Eli nyt meillä olisi tämä näyttö tässä näin. Tästä pitää ottaa tällainen punainen muovi pois. Noin. Tähän mie teen väärältä puolelta. Eli siis se pitäisi liimata tuohon. Vanhasta näytöstä otettiin tuohon korvakuulokkeen, eli tuohon sellainen ritilä. Tuollainen tarra. Tökättiin siihen. Ja nyt aletaan levittämään liima. Se on tiedossa, että kamerat ja nää ei oikein tästä tykkää. Eli hieman pitää katsoa, mihin tätä sohii. Noin. Tämän kyseisen liiman hyviä ominaisuuksia on. Tästä tulee hemmetin kovaa. Kovaa, lopullinen kuivuus saadaan 24-48 tunnissa. Ja sitten tässä on liimapinnan aukioloaika on luokkaa 3 minuuttia. Eli liiman kun levittää. Liiman kun levittää, niin siinä on 2-3 minuuttia aikaa asemoida kilkkeitä paikoille. Ja se useimmiten riittää vallan hyvin. Tässä voi tähän muuta jännää tästä liimasta. Tämä on siitä mystistä liimaa, että ei koskaan kuivu aivan täysin. Eli se jää niin kuin elastiseksi.
Noin. Kilot voidaan laittaa siihen. Kilot voidaan laittaa siihen. No niin, akku. Mene paikoille. Kyseisessä puhelimessa akkuhan on aivan kuiva. Tämä on ollut mulla hyllyssä, tämä kalikka. Ties kuinka kauan. Jostain kummasta syystä oli pikkasen motivaatio hukassa näiden matkapuhelimen kanssa. Näitä tuli yhdessä vaiheessa tehtyä työkseen. Tosin niitä ei hirveästi tullut silloin aikanaan kuvattua, koska ne oli melko pitkälti sitä samaa. Samaa koko ajan, eli samaa puhelinmallia. Esimerkiksi 520 Lumiaa, niin siihen kosketuslasin vaihtoa. Se oli kyllä tosi, se oli ihan aivot narikkaa hommaa. Siinä ei juurikaan tarvinnut miettiä mitään. Niin sanotusti sen kun suoritti. Tästä muistetaan laittaa tämä. Tuohon. Sitten laitetaan onkin täältä. Onkin vaan täältä magneetista näitä ruuja. Kolme ruuvia vielä. Noin.
Siihen tulee sellainen tarra. Se toinen tarra oli tuonne alas. Joo, meikälä lähtee metsästä nyt laturia. Palataan hetken päästä aiheeseen. Hetkeä myöhemmin löytyi tuolta komeroiden kätköstä tota laturia ja puhelin näyttää vaikuttaa, sammutetaan vähän valoja. Vaikuttaa ottavan käskyä vastaan. Hyvi pois, taskulamppu päälle. Jees. Tää rokkaa käy kukkuu. Taskulamppu syttyy, taskulamppu sammuu. Pikkasen hankalaa kylkinappia käyttää ilman noita nappeja, mutta tällainen tällä kertaa, ensi kerralla jotain muuta. Ensi kerralla ehkä joku toinen sukulaisen puhelin tai jotain, mutta katsellaan ihmetellä. Hei hei!